Tervehdys vaan kaikille jälleen, ja niin kuin näkyy, niin nyt taas jatketaan tämän 3-2-3 matchdown parissa. Ja nyt tänään meillä olisi tarkoitus aloittaa täysin uusi askel tässä projektissa. Elikkäs aletaan pikkuisen alusta hommiin, tai no tarkemmin jousitushommiin tässä, mutta tosiaan nyt olisi tarkoitus ottaa iskarit kaikki pois ja vaihtaa niihin pölysuojat, ja taakse vaihdetaan sitten myös yläpäät. Mutta tosiaan, niin kuin näkyy, niin täältä on pölysuojat aivan hajalla. Ne on poikki aivan joka nurkasta. Ja tosiaan mulla on täällä nämä uudet osat, mitä viimeksi unboxattiin. Ja täällä on tosiaan nämä takapään iskarien yläpäät. Ne laitetaan sitten myöhemmin. Ensin aloitetaan etupäällä. Niin tosiaan mä avaan tästä nyt nämä pölysuojat. Ja sen jälkeen alan sitten irrottamaan tuosta etuiskaria. Elikkäs tässä olisi nyt sitten etuiskari irrotettuna. Ja mä tosiaan laitoin sen tähän jousipuristimeen jo kiinni. Ja tätä pitäisi nyt lähteä täältä päästä sitten kiristämään. Ja sen jälkeen avata tämä mutteri sitten täältä ja purkaa tämä iskari. Ja mulla on tosiaan tänne sitten tämä uusi pölysuoja. Ja tää olisi tosiaan tarkoitus vaihtaa tänne. Ja etupäähän ei tosiaan tarvi vaihtaa muuta kuin nämä pölysuojat. Mutta mä alan nyt availemaan tätä ja vaihan tämän sinne. Ja sitten siinä tuli kans äkkiä mieleen, niin nämä voisi täältä maalata ihan ulkonäön vuoksi, niin että saadaan vähän ns. Uudemman näköiset iskarit tänne autoon. Thank you.
Elikkäs tässä nyt olisi sitten täysin kunnostettu tämä etuiskari. Ja tosiaan tänne vaihdettiin tämä pölysuoja. Ja mä sitten maalasin tämän tästä vähän ulkonäön vuoksi. Sillä nyt ei muuta merkitystä ole, mutta tosiaan ulkonäön vuoksi sen maalasin. Ja nyt saisi tosiaan laittaa tämän tänne takaisin kiinni. Ja tosiaan täältäkin saisi, niin kuin näkyy, niin saisi vähän sen paikkailla ja ruostesuojata täältä alustamassalla, mutta ne jää sitten myöhemmäksi. Niitä ei aleta tekemään nyt. Mutta tosiaan tämän saisi nyt laittaa kiinni. Ja toiselta puoleltakin mä kerkesin sen jo vaihtamaan ja tekemään kaikki. Sielläkin oli pölysuoja, tuli tällaisissa palasissa ulos, että niin kuin näkyy, niin nämä on vähän lyhentynyt ajan saatosta, kun tuolta pitäisi alkaa ja ainakin 20 senttiä tästä puuttuu. Mutta tosiaan, mä asentelen nyt tämän kiinni ja sen jälkeen me siirrytään sitten tonne takapäähän ja aletaan irrottamaan takapäästä iskareet. Ja siellä nyt on sitten iskari pistetty kiinni ja kaikki on valmista nyt etupuolella, kun toiseltakin puolelta mä tein sen jo aiemmin. Mutta tosiaan nyt on etupää valmiina ja olisi aika siirtyä tänne taakse. Elikkäs tässä on nyt sitten takaiskari otettuna irti ja mä sitä purin tässä ja tosiaan tää näyttää aika ruosteiselta. Niin kuin näkyy, niin tämä yläpää lähtee täältä näin. Irti kyllä. Mutta sitten täällä on tämä lautanen, joka on aivan ruostunut hajalle. Ruoste vaan tippuu. Eli tosiaan näitä lautasia mulla ei nyt ole. Tämä oli varautunut niin, että mulla on nämä yläpäät. Nämä yläpäät ei nyt kummiskaan ihan niin pahat ollut. Ja sitten täältä oikealta puolelta oli vielä kaiken lisäksi sitten jousi poikki, että se tipahti tuolta välistä. Mutta tosiaan, saatiin etuiskarit tehtyä. Ja näiden takaiskarien parissa jatketaan sitten myöhemmin. Mä pistän näihin osia tilaukseen. Ja tosiaan sitten mä otin vielä sen vasemman puolenkin irti ja siellä oli ihan samanlainen tapaus, eli tämä yläpää aivan pirstaleina, niin kuin näkyy. Mutta tosiaan, mä pistän näihin takaiskareihin nyt osia tilaukseen, ja näiden parissa jatketaan sitten myöhemmin, eli se olisi sitten seuraavaan kertaan. Pistosaha.